Hei, esittelen tässä osittain humoristisesti ja osittain vakavasti sellaisen aiheen kuin Pänttäysopisto. Ja nämä teemat on meta-yliopiston peruskäsitteitä, konteksti, systeemi, konsepti, symboli ja ratkaisuja. Tässä tulee sellainen käsitys, minkälainen yliopistoilla tänä päivänä on ja koulutuksessa yleensäkin, eli on erilaisia tieteenaloja, oppialoja ja sitten nämä on suhteellisen erillisiä. Ja nykyaikana tämmöinen erillinen ajattelu ei välttämättä aina ajantasalla, vaan tarvittaisiin tämmöinen yhdentävä ajatus. Ymmärtää, mitä palvelut on, mitä yhteiskunnan toiminnot ovat, mitä me ihmiset olemme ja näin edelleen. Sitten tulee esille tämä tietämys, havainto, todellisuus, systeemiajattelun peruskäsitteistö. Meta-yliopisto suosittaa näitä käsitteitä. Ja tässä tulee esille tämmöinen tietynlainen laajempi käsitys oppimisesta kokonaisuudesta. Kybernetiikka, kun meillä on systeemeitä, joissa on takaisinkytkentä luuppeja. Ja systeemi voi olla erillinen tai sitten itsenäinen. Tai sitten se voi muodostaa isompia kokonaisuuksia olla verkosto, niin kuin internet esimerkiksi on. Periaatteessa kaikkia toiminnallisia asioita, mitä maailmassa esiintyy, voidaan kuvata näiden peruskäsitteiden avulla. Tässä on vähän kompleksisempi kaavakuva samoista systeemiajatteluun liittyen tämän tyyppisiä teorioita. Näitä kohta tuossa sivutaan, koska peruskoulutusjärjestelmä ei näitä tule esille. USA Waters Foundation on lähtenyt jo lapsille 5-vuotiaista asti opettamaan systeemiajattelun tapoja, kuinka nähdään isompaa kuvaa, osittain filosofiaakin, miten ihmiset kasvaa ja kehittyy ja lisääntyy ja näin edelleen. Tässä on todella tämä Waters Foundation, sen sivusto on julkinen ja sieltä voi lainata näitä systeemiajattelun tapoja. On suosituksia. Esimerkiksi tämä jäävuori-analogia tarkoittaa sitä, että meillä on asioita, mitä me nähdään, näkyviä asioita, sitten hahmoja, rakenteet ja mielikuvia. Näiden mukaan tämän tytönkin ajattelu toimii. No, maailmassa on näitä systeemisiä ilmiöitä aivan kaikkialla. Osa on vain niin kompleksisia, että me ei ymmärrä tästä systeemisyyttä. Esimerkiksi kaikki tieteenalat on systeemeitä. Tietyllä tavalla niillä on ne omat juttunsa. Ja opiskelijoiden olisi hyvä ymmärtää tämä yhteinen osa, mistä maailma muodostuu. Atomiosista koko maailmankaikkeuteen asti. Tässä on biologian taksonomia. Ja tässä on yksi taksonomia, tämmöinen käsitteistö tehty oppimiseen yleensä. Ja tässä on erityisesti otettu huomioon tämä taiteen taksonomia, joka on mielenkiintoinen, mikä voidaan ymmärtää taidetta, muistaa taidetta, taideteoksia ymmärtää, soveltaa ja luoda uutta taidetta. Se on yksi näistä niin sanotuista oppiaineista, mitä tässä esityksessä tulee esille. Tekoäly on erityisen haasteellinen nykykoulutusjärjestelmälle, koska oppikirjoja on tehty siihen tarkoitukseen ja vain harvoin on ollut kykyjä ja mahdollisuuksia tehdä näitä alan töitä. Ja tässä on, puhutaan aivoista. Ne on osa tekoälyä, tekoälyyn liittyvää asiaa, neuroverkot, kognitio ja tämän tyyppistä. Mutta sitten, miten tätä opetetaan periaatteessa, niin esimerkiksi Wikipedia Suomessa opettaa tekoälytiedettä, että se voidaan karkeasti jakaa perinteisen symbolipainotteeseen ja sitten neuroverkkopohjaiseen tekoälyyn. Ja tämä esityskin on aika lailla vanha, hyvinkin vanha ja rajoitettu. Siinä otetaan huomioon näitä yhteiskunnan toimintamalleja, vaan tämä on tämmöinen mekaaninen tapa ymmärtää, että se on joku tekoäly, joku purkki. Mutta itsenäistä tekoälytiedettä ei edes olekaan, vaan se on yhdistelmä soveltavia näkökulmia eri tieteenaloihin, jossa kognitiotiede on olennaisimpia. Ja sen takia mä olen sitä mieltä, että nykyinen tekoälyopetus on hyvin epäonnistunutta vanhaa. Se on tämmöistä joko tämmöistä teknologian hypetystä tai sitten pelottelua ja kaiken tyyppistä muuta vastaavaa, mitä Tampereen yliopistoprofessorit on vastattunut esille. Ja laajempi näkökulma tähän on, että maailmassa on
kaikki asiat, mitkä ilmenee, on komputaatioita, ne on laskentaa tietyllä tavalla. Ja kaikki komputaatio vaatii älyä tietyllä tavalla. Kvanttifysiikot on sitä mieltä näin, samoin minäkin. Eli laskenta, älykomputaatiot, tekoäly liittyy yhteen, ja sillä tavalla me voidaan lähteä kehittämään esimerkiksi Suomea. Ja pohjalla on, tämän kaavion pohjalla on Wilberin AGU-teoria, puhutaan integraaliteoriasta myöskin, ja siinä puhutaan ihmisestä, ihmisen organisaatumisesta, kehittymisestä, sosiaalista kulttuurinäkökulmasta ja sosiaalista niin kokonaisesta järjestelmästä, yhteiskunnasta, eikä nämä neljä lukeroutuvat tässä. Ja mä olen kirjassani, kaaviossani, videoissa esittänyt näitä malleja. Tässä on esimerkiksi Suomelle kehitetty tämän tyyppinen malli, mikä on Suomen tietoisuus, mitä Suomen pitäisi kehittyä ja näin edelleen. Ja tämä on semmoinen aihe, että kun siinä puhutaan koko yhteiskunnasta, valtiosta, niin siinä tarvitaan uudenlaisia ajattelutapoja, mitä tällä hetkellä ei ole. Ja tässä on esimerkki kaavia, joka tulee esille uudessa paradigmakirjassa, miten 8 sektoria laskettamalla voidaan muodostaa paradigmaa, uudenlainen niin kuin yhteiskunnallinen tekoälyn näkökulma. Tämä sama logiikka tulee tuossa esille monta kertaa ja myöskin tässä kirjassa. Ja näillä pohjilla on tehty parisataa videota Meta-yliopiston sivustolla, ja näissä on arvosteltu esimerkiksi tekoälypäivää. Eli tällä tavalla voi arvioida muita yhteiskunnan elimiä, totta kai, koska se oli tuossa äsken kaaviokuvassa. Voidaan luoda tavallaan rakennussarja tekoälystä, katsoa, miten nämä maailman systeemit toimii, kun ne muodostaa omanlaista älyllistä peliä, ja näin edelleen. Eli näitä esityksiä on todella siellä netissä. Eli 100 saattaa olla jo tekoälystä. No, tässä pohjaesityksessä, mikä on otettu Presentation Media-sivustolta, taksilliselta sivustolta poimittu, niin taide on otettu yhdeksi opinalaksi. Se on luova ala. Musiikki on osa siinä. Ja musiikki on mielenkiintoinen systeeminen tutkimuskohde, vaikka sitä musiikkia luodaan ilman tämmöistä semantiikkaa. Siinä se luovuus tuleekin esille. Mutta sitten kun meillä on olemassa musiikkia, niin me voidaan sitä analysoida hyvinkin paljon noottikirjoitusta, melodia, harmonia ja näin edelleen. Sitten otetaan seuraavaksi oppiaineeksi terveystiedehoitoala. Siinä on tämä lääkärihoitaja. Tämä on lääkäri ja hän sitten arvioi, että minkälaista ruokaa meidän pitäisi syödä, että me pysyttäisiin terveenä. Ja miten tämä lääketiede on jäsentynyt, näitä oppialoja on lääketieteessä, soveltavassa lääketieteessä on 10, taitaa olla 50 kappaletta tässäkin. Täältä löytyy näitä anestesiologia, neurologia, psykiatria ja näin edelleen. Ja urologia, reumatologia. Niin näitä on todellakin paljon, ja jos näitä rupeaa pänttäämään 50 kerralla, niin siinä se lääkäri opiskeluaika meneekin 5 vuotta helposti. Jokaisen käyttää muutaman viikon, niin siinä se 5 vuotta kuluukin. Se on tietynlaista pänttäystä. Mutta yksinkertaistuksena niin ihminen on systeemi, ja meillä on 10 tämmöistä systeemistä näkökulmaa, ihmisen systeemiä, ja mieli on sitten se 10 niistä. Ja tutkijat on lähtenyt kehittämään, tässä on lihaksesta erityisesti, niin on lähtenyt kehittämään semmoista nimenomaan kyberneetikot. Että minkälaisia nämä ihmisen elimistöt ovat. Ja meillä on ylimmällä tasolla tämä mind, se on S1, ja sitten nämä lihaksista on tämä S5. Korjan päinvastoin, jotka S5 on tämä mind ja sitten S1 on tämä lihaksisto. Eli tämmöinen tyyppinen rautalankamalli jokaisesta meidän systeemistä, esimerkiksi lihaksistokin, toimii tällä tavalla. Samaten hermosto, verenkierto, ruoansulatus. Ne on tämän tyyppisiä samanlaisia systeemeitä ja niitä voidaan sitten arvioida, että missä kunnossa ne on.
näin niin kuin systeemin näkökulmasta. Ja niillä on omat evoluutiomekanismissa. Ja se olisi sellainen hyödyllinen tapa varmaan opettaa, vaihtaa tietoja ihmisen terveydestä, sairaanhoidosta näille. No minkälainen matematiikka sitten on tieteenalana? Jos se opetetaan historian mukaan, niin se joutuu palaamaan jostain muiden sen Egyptiin, Mesopotamia, antiikki ja näille. Ja se on varmaan aika raskasta opiskeltavaa ja kyllä sinne aikaa kuluu. Sitten jos matematiikka jaetaan osa-alueisiin, tässä nyt ei mennä sen mukaan, miten matematiikkaa yliopistossa yleensä opetetaan. Jos mennään katsomaan Wikipediasta, mitkä se osa-alueet on, niin siinä on luokittelu ja sitten se on puhdas matematiikka ja soveltava matematiikka. Tämä kuva tässä on sitä laskennallista tiedettä. Se on lähellä IT-alaa. Ja nämä kaviot on havainnollisia ja sitten nyt on käynytkin sillä tavalla, että on tehty semmoisia tietokoneohjelmia esimerkiksi matematiikkaa. Steve Wolframin tekemä luonnos, jolla voidaan symbolisella laskennalla laskea erittäin paljon erilaisia ominaisuuksia. Kaikki mitä yleensä voidaan ohjelmoida, niin lähestulkoon sieltä löytyy. Eli se on tieteen soveltamista parhaimmillaan. Ja jos Meta-yliopisto haluaisi muodostaa kursseja matematiikasta, niin se lähtisi ryhmittelemään nämä teoriakurssit. Niitä on tuossa nämä 1-6 kappaletta ja sitten soveltavia kursseja. Ja tässä systeemissä niin ensin tulisi käydä läpi se historia, mikä on matematiikan tarkoitus ja sitten nämä teoria-aineet. Ja jokainen teoria-alue, esimerkiksi analyysi, niin kun se laitetaan tähän keskelle, niin siitä tulee tämmöinen samanlainen kaavio. Siinä on tullut tämmöistä rekursiivista piirrettä samanlaista kuin ihmisen kropassa on eri tasoillaan. Sitten fysiikka käydään läpi. Siihen kuuluu tyyppisiä kaavoja. Kemia on sen osa-alue. Ja miten fysiikkaa yleensä opetetaan nykyisin, niin siihen liittyy myöskin historia, filosofia, ydinteoriat, tutkimus. Siellä on ydinfysiikka, astronomia ja näin. Niin se on myöskin semmoista pätäystyyppistä asiaa tästä, jos sitä lähtee lukemaan ja hidasta, eikä ole varmaan kovin mielenkiintoista, mutta jos me lähdetään kehittämään semmoinen yleinen fysiikka, sitä ajattelemaan, niin se tulisi sijoittaa tähän kaavioon, matematiikka, ontologia, fysiikka, kemia ja näin edelleen. Se fysiikka on tämmöinen muuntaja, se on tämä 4.1, mutta 4.2. Suhteita muihin tieteisiin ja edellytyksiä on 4.1 ja sitten soveltaminen on 4.2, on se fysiikan tarkoitus. Ja sitten siellä on näitä työskentelymenetelmiä, jotka kuuluu tänne. Eli tämä fysiikan koko olemus voidaan kuvata tällä yhdellä kaaviolla suhteellisen hyvin. Ja siitä tulee tietynlainen systeemi, joka voidaan tavallaan ohjelmoida tämmöinen fysiikkakone. Ja se onkin ollut aikanaan kybernetikkojen ideana. Sitten kemia on äskeiseen liittyvä asia. Puhutaan alkuaineista, vettä löytyy täältä ja rikkihappoja näille. Niin kemia on vielä isompi kuin lääketiede. Tässä mainitaan yli 60 erilaista kemia-aluetta. Fyysinen, fysiikan kemia, termokemia, stereokemia, mitä nämä onkaan. Ne on Wikipediasta poimittu. Ja kuinka voi ymmärtää kemiaa? Täytyykö lähteä lukemaan kaikki tämä teksti, mikä tässä on vai mikä se on? Niin suosittaisin, että tehtäisiin tämmöinen tietynlainen malli, jossa on kemian historia, tarkoitus, kerrotaan aineiden olomuodot, sitten mitä kemialla voi saada aikaan, mitkä on reaktiot, reaktiooppi, kemiasta saatavat hyödyt, se on sitä soveltavaa bisnespuoltakin myöskin, ja sitten emergenssi, eli miten kemiassa kemia muuttaa asioita, liittyy reaktioihin, ja sitten mallit, eli miten voidaan mitata kemian reaktioita, jotka tämä instrumentointipuoli, ja sitten teoriaa. Toisessa päin, toisenkin päin, no tätä kahvita voi tietysti esitellä. Niin tässä on tämmöinen kemia kyberneettinen malli,
Pitää mennä sisälle, jotain tulee ulos, tai me halutaan jotakin ja sitten saada jotain ulos, joku valmiiksi. Ja sitten tulee kemian olemus, eli kemia nähdään sitten tämmöisenä dynaamisena mallina. Kaikki mahdolliset ilmiöt, esimerkiksi tämä kemiallinen fysiikka, niin voidaan tällä tavalla kuvata, jolloin siitä tulee aika helppo. Ja opiskelijat todennäköisesti helpommin ottaa vastaan sellaista tietoa, mikä on dynaamista kuin sellaista saattista tekstiä. Sitten kieliopetuksesta vähän tässä, että nainen opettaa kieliä. Ja yksi tapa tässä on niin luovitella, tässä on Bloomin taksonomia, tietämys, ymmärtäminen, soveltaminen. Eli luokitellaan verbit tietyllä tavalla. Ja jos näitä opetetaan tällä lailla luokiteltuna, eikä sillä lailla yksi kerrallaan pänttäämällä, niin se tulos voisi olla paremmin parempi. Sitten henkilö voisi esimerkiksi näin ymmärtämiseen liittyvät verbit, ymmärtää niiden välisiä suhteita ja synonymia, anonymia ja tämän tyyppistä. Ja kielioppi on tavalla hyvin monimutkainen. Tässä on englannin kielen kielioppi ja siellä on kymmeniä erilaisia tapoja, miten kielioppia voi lähestyä. Mutta sitten kuitenkin löytyy tämmöinen kielioppiteorioiden ryhmittely A-sta F-ään, niitä on 6 kappaletta. Ja siinä on kielen jäsennyspuu, ripuusanalyysi, joka liittyy tähän C-kohtaan. Niin meta-yliopisto haluaisi kuvata tämän tyyppisiä sillä tavalla, että meillä on ensin perusteoria Chomskyn hierarkiasta lähdetään liikkeelle ja sitten siitä on nämä muut osa-alueet. Tämä on myöskin kielelle tämmöinen samanlainen malli, mitä tuossa äsken jo monta on tullut esille. Ja sitten kaikki nämä grammatical theories, niin ne voidaan sijoittaa tähän kaavioon aika kätevästi pitämällä tätä samaa logiikkaa, mikä näillä symboleilla yleensä on. Esimerkiksi tämmöinen rajoitteisuus on toisella puolella. Sillä on tämä constraint base, mitä rajoitteita kielessä voi olla ja mitä se saa aikaan, minkälaisia lineaarisia käsityksiä kielellä voi saada aikaan. No se oli kielioppiteoria ja nyt me ollaankin käyty koko yliopiston läpi ja saatu sitä aika monta tutkintoa. Me ollaan saatu opettua matematiikkaa, kemiaa, fysiikkaa, taidetta, kieltokulttuuria ja näin edelleen. Ja terveystietoa. Saatu mun tohtori- tai maisteritutkinto valmiiksi, mutta tämä ei välttämättä riitä. Pitäisi palata tuonne takaisin, tuosta pääsisi takaisin valitsemaan näitä aineita, mutta ei lähdetä sinne enää toista kertaa. Mutta tämä pätäysperiaate ei toimi. Ja varmaan yliopistossa sen tietää ja ovat tekemässäkin paljon sen mitäksi. Ja jos joku oppii vain pelkästään sen kemian, lukee 5 vuotta sitä niitä kursseja, eikä opi muuta, niin se johtaa siihen, että häntä voidaan johtaa harhaan ja kaikenlaista muuta. No, tämä videosarja tässä video lopuksi mä esittelen tässä tekoälyn paradigmaa. Eikä, tässä on tämä sama kaavio, mikä tuossa äsken tuli esille. Laitetaan arvoista liikkeelle ja tavoittelemaan jotain iso uutta asiaa, fysiologiikka, ja sille että tiedon ymmärrys, tiedon integrointi, kehittäminen, uudistaminen, systeemin käsitys ja tuloksellisuus ja työympäristöt. Ja ensimmäinen vastuullisen tekoälyn kirja oli nimeltä Ihanteeksi, ihannekirja, ja sitten toinen on Paradigma. Ja tämä aineisto on suhteellisen koherentti ja tullaan kehittämään lisää kirjaa tähän samaan näkökulmaan. Saadaan käsitys siitä, mitä tekoäly, mitä yleensä yhteiskunta tulevaisuudessa on. Ja se on perusteltu siihen, että systeemi on hierarkia ja IT-alan tietämys se tavallaan muuttaa kaiken homogeeniksi aineistoiksi, jota voi käsitellä korkeammalla metatasolla hyvinkin järkevästi. Ja siihen liittyvä poimintasysteemiteoriasta, näitä on paljonkin netissä saatavissa, niin tämän tyyppinen, että jos on ihmisen solu tai elämänsolu, ja siinä on osia, esimerkiksi mitokondrioita, nukleonia ja näin edelleen, ribosomeja. Ja siihen tulee osa ulkopuolelta tulee ravintoa tähän soluun, ja se muuttuu elämäksi. Ja tämä systeemiajattelu on tavallaan samantapainen asia, että jos se alkaa toimimaan, tekoäly täällä, että saa sopivaa tietoa sisälle, niin saa sopivia tuloksia uloskin, mikäli se pystyy organisoitumaan tässä keskellä, eikä tämä paradigma kunnostautuu. Mutta jos se ei lähde organisoitumaan, niin sitten siinä voi sattua niin kuin
solulle voi tapahtua, että aikaa myötä se rappeutuu ja kuolee. No vastuullisen tekoälyn paradigmassa on 5 tämmöistä olennaista asiaa: asenteet, tutkimus, mielikuvat, teoria, pohja, softatietous. Ja ratkaisuja on tässä myöskin 5 esitetty. Semmoinen oli kuvaus tämmöistä pänttäysopistosta ja ajatuksena, että koulutusta pitäisi kovasti muuttaa ja samalla voisi muuttaa yhteiskunnan rakenteita ja käsityksiä tekoälystäkin. Kiitoksia mielenkiinnosta.